mukaan kuin Juuso Ikonen, ja siinä on jopa rankkarin paikkaa. Sen verran mailahäirintää tulee, että Jypin laituri pääsee suorittamaan rangaistuslaukausta. Viime kaudella kovin odotuksen tuli Bluesista Jyppiin. Runkosarjassa 34 peliä eikä ainuttakaan maalia, vasta pudotuspeleissä Ikonen onnistui viime kaudella. Ikonen nampuu! Ei kuitenkaan tulosta tule tästä. Joni Myllykoski, katsokaa miten rauhallisena Myllykoski tämän helpottavan torjunnan jälkeen. Aleksi Laakso levittää painottamalle puolelle siitä Bruunavaa eteenpäin Juha Koivistolle, joka tämä toista kauttaan HPK:ssa. Otto Maajanen tulee keskikaistalta ja Tuomas Mänttinen! 4 kautta Jypiäkin edustanut pelaaja pistää kiekon repuun. Maalinteko aika 4:46. Suora hyökkäys 3:lta kaistalta tulee HPK-pelaajat. Nätti pelin avaaminen pakkipari Laakso Bruunilta. Ja Tuomas Mänttinen täräyttää tämän kauden ensimmäisen osumansa. Keskimääräistä peliaikaa koko SM-liigassa. Pihlmanille loistavan paikan pelaa Ikonen, mutta Pihlmanin laukaus epäonnistuu huippusektorista. Ikonen tällä kertaa viivan kautta. Valtteri Hietanen ampuu. Saako Löfman mailaansa väliin? Peli jopa joka tapauksessa tasoittuu 1-1. Löfmanin kentälliseltä vahva vaihto. Ja sen sijaan allapäin poistuu HPK:n ensimmäisen maalin tehnyt hyökkäyskolmikko jäältä. Maalintekoaika 11:24. Järveläinen HPK. Laituri, joka kilautti tolppaan jo heti muutaman minuutin pelin jälkeen. Bruun nousee vahvasti, HPK vaihtaa 3 pelaajaa ja paine pystyy. Jalon loistava kääntö, Hämeen 1-2. Toni Jalolta tulee huikea passi. Tietää, että miehiä on vaihdosta tulossa. Tarkilla ei ole montaakaan torjuntaa tähän mennessä. 2 kiekkoa selän taakse. Zach Hämeellä tekee toisen maalinsa HPK-paidassa. Chiran on pelannut 2 ensimmäisessä ottelussa keskiarvolla yli 26 minuuttia ottelua kohti. Ja pelasi viime kauden läpi keskiverto peliajalla reilut 24 minuuttia. Peter Hubacek aukaisee kauden maalitilinsä. Räpyläkäden ylänurkkaan lähtee pakin jaloista. Tsekki hyökkäjän laukaus ja aikamoinen maali. Iloittelu on tällä hetkellä joukkueilla päällä täällä Synergia-areenalla. Edelleen tämä kaksikko saa pidettyä pelin HPK-alueella. Salonen Tuppuraiselle, joka ampuu päin Jasua. Luoma, nyt on Löfman vapaana ja saakin kiekon tarjoilee Tuppuraiselle. Tuppurainen kääntää uudestaan maalin eteen. Löfman kokeilee ja Luoma ampuu. Myllykoski kestää, mutta ei enää tätä. Jani Tuppuraisen kauden toinen maali. Olipahan pyöritys 4-4 vastaan. Jani Tuppurainen on maalintekijänä. Mikko Luoma sekä Anssi Löfman ovat maalin syöttäjät. Tasavajalla 4-4 vastaan, kun toisen erän 6. peliminuutti on käynnissä. Jyppääsee ottelussa ensimmäistä kertaa johtoon. Saman tien kuitenkin pääsee HPK täysilukuiseksi. Virenski rännikiekkoon. Ikonen, joka on ollut hyvällä jalalla tänään liikkeellä. Lahti. Ikonen! Ja nyt onnistuu Juuso Ikonen. Äsken oli jo lähellä. Lukemat muuttuvat 4-2. HPK selvitti 3. erän ensimmäisen rangaistuksensa, mutta vain hetki jäähyn päättymisen jälkeen Jyp naulaa kiekon reppuun. 14 sekuntia ehti HPK olemaan täysilukuinen. Hämeen tulee auttamaan viereen. Jasulla pysyy kiekko pitkään. Kerin. Ja sitten hyvin lukee Tuulola pelin syöttö. Ai mikä maali! Ja Hämeen siinä oli namuttelua. 4-3 heti perään äskeisen maalin jälkeen. Ja Jack Hämeen toinen maali tämän päivän kamppailuun. Maalin jälkeinen vaihto. Ja mikä pelin luku, Joni Tuulolalta katkaisee Perrinin syötön. Ja jälleen kerran Erik Perrinille merkataan miinusmerkkinen lukema paperiin, niin kuin myöskin Peter Hubacekille. Levittää Laaksolle, Laakso. Heppoinen laukaus. Maali ammottaa tyhjyttää, kun Markus Hännikäinen kaatuu. Ei tule rangaistusta. Vierenski harha syöttöön ja Mäenpää yrittää roikottaa maalin. Ja Mikko Mäenpää aukaisee tämän kauden maalitilissä. Ottelu ratkeaa ajassa 59-40. 5-3 tyhjää maaliin.